kyllä elämän suurempaa taidetta. Aplodeja! Kiitos. Niin. Tässä tätä on mieluummin paljon mukavammin soittaa kyllä uruilla kirkossa. Sellainen mukava kevätilta ja kynttilät palaa ja sellainen pieni suussa napsaa sellainen kirkkopi. Niin tämä on lahjapullo. Tämän minä olen saanut diakonissojen kesäleirillä viime kesänä ja oikeastaan en siinä kesäleiritapahtumassa, vaan siellä oli tällainen illanvietto, jossa heitettiin lompakkoa niin pitkälle kuin se lentää ja itse heitin sen niin, että sielläkin meni taas pari viikkoa sillä alueella. Tämä on tavattoman hyvää kirkkoviiniä. Tämä on Turussa päin pullotettua ja Liefrau Raumalla päin valmistettua, kasvatettua. Tavattoman sellainen viipyilevä maku kirkkoviiniksi, pirskahteleva, vähän tanniininen ja erittäin pitkä jälkimaku. Varsinkin aamulla. Tavattoman pitkä. Erittäin hyvä. Niin, mutta nyt oikeastaan nyt onkin se tilanne, mitä varten minä tänne satoja kilometriä räntäsateessa tulin, on se, että minulla on täällä Kuusniemen kunnan puolesta, minulla on tällainen, tai missä se on, minun piti tuoda tänne pieni toivotus, mutta nyt minulla on tuulessa on mennyt, olisiko se kuitenkin täällä, mä tiedän. Herra Jumala, se... Kamala kokemus. Ihan hirveä kokemus. Ei se nyt täällä ole kuitenkaan. Voi Jeesus. Ja kauhean, nyt on housutkin ihan. Ei kun sehän on täällä. Joo, minä olin sen puhe se oli, niin minä olen roiskeelta suojannut sen tällaiseen, ettei se kastu. Täällähän on nestettä. Jäänyt jostain syystä vähän. No, puhe on kuitenkin, no jaa. Hauskasti ajatellen, niin Kuusniemen kunnan tervehdyspuheen voi nauttia myös nestemäisenä. Tavattoman kuiva maku. Ehkä hieman musteinen. Tulee ilmeisesti välimerkit suuhun joten. Jos nyt voi tavatonta, tämähän on ihan melkein kastunut. Katsotaan. Joo. Koskenkorva tai keskimääräistä vakavampi vaurio, siis kapilaarioilmiö on tapahtunut tässä. Jotenkin tuhonnut heidän puheen ja nyt on pakko esittää Kuusniemen kunnan tervehdys ihan lyhyen kaavan mukaan. Ja terveiset Kuusniemeltä. Helsingin from Kuusniemi. Se oli siinä. Mutta nyt tämä ei ole kuitenkaan ainut tervehdys, vaan toinen tervehdys on myös henkilökohtainen valintani tähän. Tämähän oli kunnan valinta, mutta otetaan myös musiikillinen tervehdys ja sehän lähtee tästä. Tähän on näin. Vai lähtee? Usein on lähtenyt. Ei kyllä nyt oikein. Kastukohan haittaa vähän. Ei, nyt on housut kyllä niin märät, että... Ei tässä... Nyt täytyy kyllä... Minun täytyy nyt ottaa nuo housut ihan märät. Minä otan ne pois.
lähinnä välihousut, mutta kenenkään ei nyt tarvitse punastella, kun minulla on siihen ihan oma tekniikka. Kun minä olin puolustusvoimissa, siis sotilassoittokunnassa, niin meidät opetettiin jo ihan alkumetreillä konsertin aikana poistamaan märät välihousut. Ja siihen on ihan oma sorminäppärä tekniikka. Minä joudun esimerkiksi tätä kyseistä toimitusta suorittamaan, kun meillä oli itsenäisyyspäivänä sotilassoitto, kun tavattoman hankalat, mutta on niin märät, että pakko ottaa. Meillä oli sotilassoittokunnan kanssa presidenttien juhlavuosi konsertti, jossa soitimme presidentti Pyöski Kalliolle. Ja siellä soiton aikana minä pystyin, nyt tämä vaatii pikkusen tällaista myös tekniikkaa täältä, että saadaan tää lahkut täältä pois. Ja voitte kuvitella, että tämä herätti vähän huomiota siellä, koska soitin samaan aikaan, kun otin housuja pois. Mutta kyllä ne tavattoman kosteet tuli paljon paljon. Tässä on oikeastaan hyvä kastella toisen kerran nyt tämä kukko. Nyt sekin on kasteltu, niin kukki ainakin kun menee kotiin, ettei siinä se... Mutta nyt on niin hyvä olo. Nyt täräytetään menemään tää kyseinen kappale, joka äsken jäi kesken, niin eiköhän se nyt... Noin, tulihan se sieltä. Aina se on tullut. Ja nyt minun täytyy kyllä jatkaa matkaa. Minulla on, niin kuin mainitsin äsken, tapaaminen paikallisen kanttorin kanssa tuossa läheisessä kappelissa konsertin puitteissa. Eli minä toivotan teille kaikille oikein hyvää kevättä ja jakaa ja kävikää varovasti, siellä on jumalattoman liukas. Mutta kaikkia hyvää, minä jatkan nyt matkaa kerta kaikkiaan. Kiitoksia kaikille. Hei, minä otan remmiin ja pois. Voi. Eli tää meni, oi, kamalan märkä olo vieläkin. Mä otakin oppista. Ja sitten lähdettiin taas tällä pelillä. Tätä kun ei pysty kääntämään muuta kuin näin. Mutta akku toimii toivottavasti. Noin. Nyt mennään. Noin. Hei!